Nappasin taas tuolta arkustani yhden päällimmäisistä vetsopeista. Ja tällä kertaa mun kätösini tarttui tämä. Ja tää on silloin aikanaan maksanut 4,95 €. Kuten näkyy. Ja vähän syöty. Täällä paketin takana on näitä joitain muita, mitä sä voit ostaa. Tai no, näitä nyt enää kaupoista löydy, mutta silloin joskus vuosi sitten löyty. Ja sitten tässä on tää itse hiirulainen. Niin siinä tulee mukana tommonen rusetti. Jonka saa tommosella lenksulla kiinni. Ja sitten siellä on tietty lippulappunen. Yömäs. Ja sitten tämä hiiri on tässä. Ja mun käsi rupesi tärisemään. Silloin tuossa naamassa hieman tehtaalta tullut jotain möhnää. Tuolla on sen häntä. Joo, eipä sitä sen paremmin tästä paketin läpi hirveästi pysty kuvaamaan. Eli tämä oli tämmöinen tapaus.